Terhi Pihlajakoski tässä, moi! Mä teen nimellä Terhi luo vaatesuunnittelua, tulevaisuudessa enemmän taidetta ja yritystoimintaa. Mä opiskelen tällä hetkellä Oulun ammattikorkeakoulussa taiteen tekijä ja kehittäjä opintoja, ylempi ammattikorkeakoulututkinto. Ja esittelen seuraavaksi mun kurssityön, jossa harjoittelen myös opinnäytetyötä teemalla onnea etsimässä. Varsinaisia taideopintoja mä oon opiskellut 3 eri opinahjossa. Ja mä haastattelin nuorta naista, joka koki merkitykselliseksi elämässään tanssillisen voimistelun. Toinen asia, mikä toi onnea, oli oman puutarhan suunnitteleminen omalle uudelle pihalle, uuteen asuntoon. Ja valitsin tähän suunnitteluun tommosen aikaisemmin piirtämän kuvioaiheen. Tästä kuviosta mä lähdin suunnittelemaan omaa paikkaa puutarhaan. Paidan materiaaliksi mä valitsin tommosen vaalean lilaan puuvillasatiinin. Tää lila on haastateltavan lempivärejä. Tässä vaiheessa ajattelin, että kun ollaan onnea etsimässä teemalla, jokainen taiteen tekijä ja taiteen kokija näkee sen omalla tavallaan ja voi olla, että valmis tuotos ei tuokaan kaikille onnea mieleen. Voi olla toinen puoli, johon peilaan filosofi Friedrich Nietzsche, joka ei uskonut, että kärsimys voidaan poistaa, vaan taide muuttaa kärsimyksen joksikin, jota voi katsoa, kuunnella ja jopa rakastaa. Nietzschen mukaan elämä on pohjimmiltaan kaoottista ja kärsimystä sisältävää, mutta taide antaa elämälle muodon ja merkityksen. Mä käytin tässä paidassa kangastusseja ja kankaanpainovärejä. Ja aika intuitiolla valitsin aina seuraavan materiaalin ja värin. Tässä valmis. Perhosmaisten siipien keskelle tuli kelopuu ja alle juuret. Tässä on monta vuoden aikaa. Tämän aiheen parissa valmistui myös tällainen keskeeräinen taulu, josta kerron seuraavaksi. Kerron vähän mun maalauksesta Pyhän kuiske, Holy Whispering. Lähdin hahmottelemaan sitä tuollaisen vanhan maalauksen päälle. Tuli paljon leijereitä ja kuluttamista hiekkapaperilla. Siinä on vähän lyöntimetallia lisätty ja se näytti aika päälle liimatulta, joten vähän sitä hankasi hiekkapaperilla, ettei pientä kultahippua. Mulla oli puutarha mielessä, niin siitä tuli sitruunat ja tämä kyyhky alkoi näkyä, kun kuluttelin tosiaan hiekkapaperilla ja kattelin vähän niin kuin pilvistä, katsellaan, että näkyykö muotoja, niin sinne tuli tämä kyyhkynen. Kyyhkynen on rauhan, suojelun, puhtauden symboli, Raamatussa pyhän hengen symboli. Ja googlatessa huomasin, että jo vanhassa testamentissa on kuvattu kyyhkynen olkapäällä. Hei, kiitos kun katsoit tänne asti. Ehkä mä teen näitä lisää näitä työvideoita. Moi moi!